Tämä on hyvä, niin kuin tämä mun esitys on tuossa Ulla-Maijan avauksen ja sitten Vilin esityksen välimaastossa. Niin kuin Vili tuossa sanoi, että vaikka AHA-palvelu sinänsä tuossa järjestelmäkuvassa on pieni palikka ja niin kuin pieni osuus sitä sähköisten palveluiden kokonaisuutta, mihin tämä kuvailun kehittäminenkin asettuu, eli kun me nyt kuvailua kehitetään, niin se näkökulma on hyvin kaukana. Tai sanotaanko nyt, että en osaa oikeastaan sanoa, että onko hyvin kaukana tulevaisuudessa, koska on hyvin vaikea arvioida sitä, että miten pitkä sinne tulevaisuuteen oikeastaan itse nähdään. Mutta joka tapauksessa niin me ei kehitetä kuvailua katsomalla taaksepäin siihen, mistä ollaan tultu tähän päivään, vaan eteenpäin. Eli se on juuri toi sähköisten palveluiden kokonaisuus, mutta siinä sähköisessä ympäristössä näiden metatietojen rooli on 100 kertaa merkityksellisempi sen palvelun tarjoamisessa kuin siitä asiakkaan ja metatietojen välistä puuttuu kokonaan se arkistonhoitaja, joka pystyy asioita tulkitsemaan ja tarkentamaan ja niin edelleen. Eli niin kuin hyvin keskeinen osa, mutta juuri se, että mihin tämä kaikki asettuu, niin se ei ole tosiaankaan, niin tai sanotaan, että se on hyvin vahvasti kokonaisuus siitä, että mitä arkiston palvelut tulevaisuudessa sähköisessä maailmassa on. Ja sitä juuri sitä sähköisten palvelujen kokonaisarkkitehtuuria täällä arkistolaitoksessa, AHA-palvelussa, ollaan tuolla kuvalla rakennettu ja esitetty. Me ollaan arkistolaitoksessa tätä kuvailun kehittämistä valmisteltu jo pitkälle toista vuotta. Eli meidän näkökulmastahan tilanne on se, että meillä on tämä kansallinen kuvailustandardi, arkistojen kuvailu- ja luettelointisäännöt, joka 15 vuotta sitten julkaistiin. Ja sen jälkeen tässä kuvailun kehittämisessä ei ole oikeastaan juurikaan mitään tapahtunut kansallisella tasolla. Se standardi ei ole ollut kovinkaan suuressa käytössä muissa arkistoissa kuin arkistolaitoksessa, vaikka muistan hyvin, kuinka silloin 90-luvun puolivälissä yksityisten valtionapuarkistojen kokouksissakin kävin sitä esittelemässä ja markkinoimassa. Et oikeastaan niin kuin SKS on ollut ainoa arkisto, joka tämä meidän vakkatietokantahan tehtiin sen kuvailustandardin pohjalle, niin kuin tätä AHA-palvelua rakennetaan nyt toteuttamaan tätä uudenlaista kuvailua. Mutta kansainvälisellä tasolla ICA:ssa, International Council on Archives, jonka kanssa tietysti me kansallisena toimijana halutaan olla yhdenmukaisia, niin siellä nämä kuvailustandardit on kehittynyt ja nyt on hyvin korkea aika sitten niin kuin tästäkin näkökulmasta lähtee viemään tätä arkistokuvailua tänne 2010-luvulle. Se maailma, mihin tehtiin se 97-luvun standardi, niin oli hyvin toisenlainen kuin se, missä nyt ollaan. Ja siitä just niin kuin mulla on hyvin omakohtainen se kokemus, että silloinkin me ajattelimme katsovamme tulevaisuuteen ja katsottiinkin ne asiat, joita silloin nähtiin, niin ne on kyllä toteutuneet, mutta ne on toteutuneet 10:nteen potenssiin ne kaikki mahdollisuudet, mitä silloin nähtiin. Eli se, että miten nopeasti kaikki muuttuu ja juuri iteratiivisesti, että kun yksi mahdollisuus löytyy, niin siitä alkaa äkkiä näkyä, että niin tämäkin asia voidaan tehdä sitten toisella tavalla ja näin tässä just on käynyt. Ja toinen syy, joka vaikuttaa tähän tarpeeseen kuvailua kehittää, on se, että asiakirjahallinnon puolella organisaatioissa, joita esimerkiksi arkistolaitoksen kumppanit, meidän alihankkijat, joilta se aineisto tänne arkistoon tulee, niin asiakirjahallinnon puolella on jo 10 vuotta sitten tapahtunut tämä siirtyminen sähköiseen ympäristöön. Ja hyvin eri jalkaa on nyt sitten nämä kaksi elinkaaren, sanotaanko eri päätä tai eri vaihetta menneet. Ja siitäkin näkökulmasta meidän on nyt erittäin korkea aika saada vietyä arkistokuvailua sinne 2010-luvun ja tästä eteenpäin tasolle.
Mutta me ei olla hirveästi, niin kun ollaan tehty taustatyötä tosiaankin yli vuoden ja tehty erilaisia selvityksiä ja kartoituksia, mutta koska ei ole ollut tiedossa mitään mahdollisuutta uudenlaista kuvailua toteuttaa, niin meillä ei ole ollut hirveän prioriteeteillä tämä varsinainen toteuttaminen, eli ihan niin kun kuvailusääntöjen tuottaminen. Yllättäen, todella yllättäen, viime syksynä opetus- ja kulttuuriministeriöltä nyt sitten tähän AHA-palveluun rahat löytyy, ja siinä mielessä voi sanoa, tämä vanha sanonta, että yllätettiin housut kintuissa, että nyt meillä on erittäin kiire sitten saada tämä varsinainen kuvailupuoli, joka sitten niin kuin on se, mitä tällä järjestelmällä toteutetaan, niin saada se samalla tavalla muodolliselle tasolle, että päästään sitten sitä järjestelmää käyttämään. Mutta just se, että kun olen itse nyt ollut hyvin mukana ja vetämässä tätä kehittämistyötä ja selvittelytyötä, mitä tässä on tähän asti tehty, niin joutuu tässä 2010-luvulla erittäin niin kuin, pahnan pohjia kaivamaan, ja itse asiassa se piti vielä sanoa just tästä lähtökohdasta se Ulla-Maijan esitys tässä, että tämä on myös semmoinen kohta, jossa tässä nyt täytyy erittäin teoreettisella ja tutkimuksellisella tasolla liikkua myös. Eli sitten kun ne säännöt on valmiina, niin sitten ollaan kädet savessa ja niin kuin konkreettisten ja käytännöllisten asioiden kanssa tekemisissä, ja se on bisnestä. Mutta nyt tässä vaiheessa, kun me lähdetään kuvailua kehittämään, niin se ei voi lähteä siitä, että mitäs me nyt haluttaisikaan kuvailla, vaan meillä pitää olla selvästi varitut näkökulmat siihen, että mistä näkökulmasta me maailmaa katsotaan ja mitkä ne on ne keskeiset asiat, jotka me halutaan nostaa esille ja näin poispäin. Eli tässä mun esityksessäkin ja tässä kuvailun kehittämisessä, niin siinä on hyvin vahva arkistoteoreettinen aspekti, joka sekä kansainvälisesti että kansallisesti on usein kirosana. Mielenkiinto päättyy siihen, kun tulee esille arkistoteoria, mutta sitä nyt ei vaan voi ohittaa, jos me halutaan tuoda ja luoda jotakin sellaista, joka niin kuin kestää sitten vertailussa kaikkien sekä niin kuin kansainvälisesti, mitä arkistot tekee, että kansainvälisesti, mitä museot ja kirjastot tekee. Ja tosiaankin niin se lähtökohta, että mistä me oikein puhutaan, kun me puhutaan arkistokuvailusta. Että puhutaanko me kuvailusta arkistosektorilla, joka nyt on noussut sitten hyvin keskeiseksi käsitteeksi tämän KDK:n kautta, joka niin kuin rajautuu niin, että meillä on tämä arkistosektori, kirjastosektori, museosektori. Mutta kun mä tarkastelen tätä itse arkistosektoria, jonka yhteistyöverkoston puheenjohtaja olen, niin Saaru, mikä on arkisto? Mikä yhdistää kansallisarkistoa ja kansallista audiovisuaalista arkistoa? Ja mä kun miettinyt tätä selvitystyötä tehdessäni, että mikä olisi semmoinen määritelmä, jolla voisi niin kuin arkiston määritellä ja joka kattaisi edes kaikki ne arkistot, jotka tähän meidän yhteistyöverkostoon kuuluu, niin en ole semmoista löytänyt. Kaikkein lähimmäksi menee se, että arkisto on paikka, missä säilytetään ajankohtaisuutensa kadottanutta aineistoa, mutta sekään ei sovi meihin kaikkiin. Eli todellakin niin ainakaan se, mitä on arkistokuvailu, niin se ei ole kuvailua arkistosektoreilla tai kuvailua arkistoissa. Sitä todistaa se, että täälläkin on paljon useampia ihmisiä kirjastoista ja museoista, joissa myös tätä arkistokuvailua tehdään. No sitä kautta tullaan sitä aika helposti siihen, että puhutaan arkistoaineiston kuvailua, mutta ihan samalla tavalla se on myös sitten suo, joka, jos lähdetään siitä aineistosta, niin ei päästä paljoakaan eteenpäin. Et kun katsotaan sitä, että minkälaista aineistoa näissä arkistosektorin arkistoissa säilytetään, niin meillä on siellä tekstiä, meillä on levyä, nuottia, julisteita, piirustuksia,
sitten on elokuvia, on karttoja, on mikrofilmejä, on sähköistä aineistoa ja niin edelleen. Ja myöskin kaikkea tätä aineistoa löytyy kirjastoista ja löytyy museoistakin. Eli myöskään niin kuin aineiston kautta ei löydy vastausta siihen, että mitä se on se arkisto, aineisto ja kenen kuvailusta, minkä kuvailusta me puhutaan, kun me puhutaan arkistokuvailusta. Ja se vastaus siihen, että mitä arkistokuvailu on, niin se on tietynlainen, tietoisesti valittu näkökulma siihen aineistoon. Tuommoinen julistus, juliste, vaikka toi kuluttajan opas tuossa, niin sellainen varmasti löytyy sekä arkistosta, museosta että kirjastosta. Ja kun niitä sitten näissä laitoksissa lähdetään kuvailemaan, niin ainoa ero, mikä siinä on se, että se näkökulma, joka siihen aineistoon otetaan, niin se on erilainen. Ja nyt koko tässä niin kuin teoreettisessa ajattelussa, mikä tämä kaikki, mitä mä nyt tässä puhun, niin ei ole suinkaan mun omasta päästäni keksimää, vaan tämä, että mitä arkistotoiminta on 2010-luvulla, niin jokainen, joka seuraa arkistoteoreettista kirjallisuutta, niin tietää, että näistä asioista on keskusteltu pitkän aikaa, ja yksi niitä keskeisiä asioita on juuri se, että mikään näistä meidän periaatteista ei ole mikään, ne ei ole mitään luonnonlakeja tai mitään ikuisia totuuksia tai sitä kautta niin kuin itsestäänselviä asioita. Nämä kaikki näkökulmia siihen aineistoon, samaan aineistoon voidaan ottaa aivan yhtä oikeutetusti joku muu näkökulma sekä arkistojen sisällä että arkistojen ulkopuolella. Ei ole olemassa yhtä oikeaa tapaa jotakin aineistoa käsitellä, vaan mutta sen teorian merkitys on just se, että me ollaan hyvin tietoisia ja eksplisiittisesti sanottu se auki, että mikä se on se näkökulma, mikä me otetaan. Ja nyt tässä ajattelussa, mikä tässä kuvailun kehittämisessä on tärkeää, on se, että se näkökulma on olemassa riippumatta siitä, mitä ja missä se aineisto on. Eli juuri tämä, että olkoonpa mitä analogista tai sähköistä, olkoonpa kirjastossa tai arkistossa, olkoonpa siellä virastossa elinkaarensa aktiivivaiheessa tai olkoonpa täällä arkistossa sitten myöhemmin, niin se on se näkökulma, joka siihen aineistoon kuvailussa otetaan. Ja nyt niin kuin näissä selvityksissä, mitä me ollaan tehty täällä Kansallisarkistossa, niin se näkökulma, joka on otettu aineistoon ja miten niin kuin määritellään, miten nyt tässä vaiheessa, kun me lähdetään kuvailua kehittämään, niin mikä se on se lähtökohta, että kun me kuvaillaan arkistoaineistoa, me puhutaan aineistosta, jota hallitaan arkistollisin periaattein. Ja nämä arkistolliset periaatteet tarkoittaa sitä, että sen aineiston hallinnassa on keskeistä sen liittäminen sen tuottamisen, hallinnan ja käytön kontekstiin, eli provenienssiperiaate. Ja jälleen, älkää kadottako vielä mielenkiintoanne, vaikka provenienssiperiaatekin on juuri näitä tällaisia menneen maailman termejä, että se mitä provenienssiperiaate nyt sitten 2010-luvulla tarkoittaa, niin on ihan toista kuin mitä se tarkoitti silloin tai mitä se on tarkoittanut koko viime vuosisadan, jolloin se on, sitä ei ole tulkittu missään muussa mielessä kuin siinä, että millaisena se 1800-luvun lopulla on niin kuin käytäntöön laitettu. Eli nämä asiat on juuri sitä, mitä mä sanoin, että täällä arkistoissa, tässä elinkaaren historiallisessa vaiheessa,
me ei olla siirrytty sinne sähköiseen maailmaan, koska me ei olla kyseenalaistettu niitä periaatteita, joiden mukaisesti me ollaan toimittu, jotka kuitenkaan ei ole mitään luonnonlakeja, vaan tietyssä historiallisessa ja kulttuurisessa ja teknologisessa tilanteessa 1800-luvun lopussa syntyneet. Eli varmaan voitte olla samaa mieltä, että alkaa olla jo korkea aika tarkastella, että miten nämä periaatteet tänä päivänä on käytäntöön laitettavissa. Ja perinteisesti tämä aineiston kontekstualisointi, se, että se näkökulma, millä sitä hallitaan, lähtee siitä, että se pitää liittää kontekstiinsa, niin se on tarkoittanut tätä aineiston hallintaa aineistoyksikköjen eri tasoisina koosteina. Ja tämähän on tavallaan se niin kuin tunnusmerkki ja se, mitä me aina tuodaan esille. Ja niin kuin sanotaan, että kun itse olen siitä 90-luvun puolivälistä ollut mukana tässä kirjastojen, arkistojen ja museoiden yhteistyössä, niin just tämä, että arkistoaineisto on siitä niin erilaista kuin kirjastojen ja museoiden aineisto, että sitä käsitellään kokonaisuuksina ja kirjasto ja museot, ne ei sovi meille, koska siellä käsitellään näitä yksittäisiä yksikköjä. Ja tämä on niin kuin se fyysisesti se ilmiasu, mistä se näkyy tämä näkökulma aineistoon. Ja myöskin se, että mikä on ollut se teknologia, joka on mahdollistanut silloin 1800-luvun lopussa sen, että se aineisto on voitu liittää kontekstiinsa. Se on tapahtunut sillä, että niin kuin sen arkiston muodostajan toiminnan rakenteita kuvaavalla tavalla siitä aineistosta on niitä eri tasoisia koosteita muodostettu. Ja perinteisesti justiinsa ne on vielä määriteltykin tarkasti, eli meidän terminologiaa, meidän jargoniin, meidän ammatilliseen diskurssiin, miten tahansa, niin arkistoyksikkö, sarja, arkistofondi, tämän näkökulman hallinnan tuntomerkkejä on se, että tämmöiset termit on tuttuja. Mutta se, että mikä sen kaiken takana just teoreettisesti ja käsitteellisesti on se, että se aineiston kontekstualisointi on sitä sisällön kuvailua tärkeämpi elementti. Me ei olla niinkään kiinnostuneita siitä aineistoobjektissa itsestään ja sen sisällöstä, vaan siitä, että mikä on se koko sen tuottamisen ja hallinnan ja käytön kokonaisuus, se verkosto, mihin se asettuu se aineisto ja mitä kautta se sitten merkityksensä saa ja mihin liittämällä sitä aineistoa voidaan siirtää ajassa aina eteenpäin sellaisiinkin ympäristöihin, missä se konteksti, jossa se on syntynyt, niin kukaan ei enää sitä muulla tavalla ymmärrä kuin sen aineiston metatietojen kautta. Ja nämä arkistollisen hallinnan periaatteet tuotettu asiakirjatiedon hallintaan. Eli silloin, kun provenienssiperiaate on tuotettu, niin mikä se on ollut se keissi, jota nämä silloiset teoreetikot ovat tutkineet, niin ne on ollut hallinnon asiakirjoja ja niiden järjestämistä ja kuvailua. Ja niin kuin se, että mikä sitten ihan puhtaan asiakirjatiedon hallinnassa on oleellista, on just se, että sillä ei ole pelkästään informaatioarvoa, vaan todistusarvo, ja tämän todistusarvon säilyttäminen on edellyttänyt sitä, että tämä konteksti pitää säilyttää. Mutta tänä päivänä ja jo pitkään niin arkistoaineisto on muutakin tietoa kuin asiakirjatietoa. Eli nyt silloin vielä 1997, kun tätä kansallista kuvailustandardia tehtiin, niin silloin lähdettiin hyvin puhtaasti tästä asiakirjatiedosta, kuten lähtee nämä ICA-standarditkin, mutta nyt teknologian kehitys on yksi asia, joka niin kuin on tehnyt tästä asiasta huomattavasti monimutkaisemman. Tuolla meidän luentosalissa menee parhaillaan tuo sähköisen asiakirjahallinnan, mikä koulutusohjelma hän lieneekään, mutta itsekin olen ollut siellä pitämässä luentoa siitä, että mikä on asiakirja, ja yrittänyt selittää siellä opiskelijoille, että mitä sähköisessä maailmassa asiakirja on, ja se on hyvin
monimutkainen ja tunnistamaton asia. Se on nimenomaan se näkökulma siihen hallintaan. Mutta myöskin tämä kuvaa sitä, että tämä niinku tiedon lajit, ei, niiden rajat häipyy ja juuri tämä, että tota noin, mikä museoaineisto, kirjastoaineisto, arkistoaineisto. Fakta on joka tapauksessa, että arkistoissa säilytetään monenlaista aineistoa, joka kaikki ei ole asiakirjatietoa. Ja voi kysyä, että onko kaikki arkistoissa säilytettävä aineisto ylipäänsä tietoa? Onko elokuva tietoa? En pyydä enkä etsi vastausta, mutta niin kuin juuri sen määritteleminen, että onko kaikki arkistoaineisto edes tietoa, niin sekin on miettimisen paikka. Eli summa summarum, niin se lähtökohta nyt tähän kuvailuun on se, että, tai kuvailun kehittämiseen, että kun me puhutaan nyt sitten arkistokuvailusta, niin se kohdistuu arkistoaineistoon, puhutaan arkistoaineiston kuvailusta, mutta sillä arkistoaineistolla tarkoitetaan arkistollisin periaattein hallittavaa tietovarantoa. Mitä tahansa tietovarantoa, kunhan sitä hallitaan arkistollisin periaattein. Ja haluan sanoa nyt tässä kohtaa sen, että nämä on nyt niitä premissejä, joilla me lähdetään kuvailun kehittämiseen, mutta me lähdetään nyt, me vasta lähdetään sen kehittämiseen. Eli se on myös keskustelun paikka sitten siinä kuvailun kehittämisessä, että näinkö se asia sitten on. Eli että me määritellään arkistoaineisto aineistoksi, joka hallitaan arkistollisin periaattein. Mutta tämä on nyt se piste, missä tässä valmistelutyössä ollaan. Ja se arkistoaineisto on puhtaimmillaan asiakirjatietoa, ja se asiakirjatietohan tarkoittaa sitten juuri sitä, että se on toiminnan dokumentoivaa tietoa, ja vielä tiukemmin, että se on toiminnan dokumentoivaa tietoa, johon liittyy jotakin vastuita tai velvoitteita. Mutta sitten on myös arkistoaineistoa, joka ei ole asiakirjatietoa. Se on, sanotaan nyt tässä kohtaa, että se on jotakin muuta informaatiota. Mutta onko se vielä jotakin muuta kuin informaatiota, niin sitä äsken kysyin. Ja just nämä kokonaisuudet, että jos lähdetään siitä, että tämä kontekstiin liittäminen tavallaan käytännössä näkyy sillä, että sitä aineistoa ei hallita yksikkönä, vaan niiden yksikköjen koosteena, niin ne koosteet voi muodostua sillä perusteella, että syntyy arkistoja, joka ei ole meidän ammattikielessä mikään yleistermi. Mikä tahansa kokonaisuus ei ole arkisto, vaikka se yleiskielessä näin onkin. Vaan se, että mikä arkisto on, niin se on tarkasti määritelty yhteisön tai henkilön toiminnasta syntynyt aineistokokonaisuus. Ja sitten kun se kokonaisuus ei olekaan syntynyt jonkun henkilön toiminnasta, vaan jollakin muulla tavalla, niin se on jotakin muuta. Siksi mä käytän tässä tätä arkistofondi tuomaan esille sitä, että mä en puhu tässä nyt arkistosta yleiskielen merkityksessä, mikä tahansa arkistossa oleva kokonaisuus, vaan se, että mikä niin kuin sen termin ammatillinen merkitys on. Ja toi, mitä Vili tuossa jo toi esille, eli tämä toimintaympäristö, mitä me nyt sitten ajatellaan, kun me lähdetään kuvailua kehittämään, niin se on tosiaan tulevaisuudessa. Ja sitä on niin kuin yritetty tässä nyt hyvin paljon ajatella. Sanotaan, että nythän ei tietenkään olla vielä kovinkaan pitkällä näistä. Me ollaan hyvin käsitteellisellä ja yleisellä tasolla tässä itse kuvailun kehittämisessä AHA-hankkeessa näitä asioita jo lähdetään viemään käytännöllisemmälle tasolle. Mutta just se, että tällä käsitteellisellä tasolla ajatellaan sitä, että me ei todellakaan nyt ajatella sitä, että me puhutaan pelkästään analogisista aineistoista, tekstiaineistoista, vaan eikä myöskään sellaisesta käytöstä, että asiakas kävelee paikan päälle katsomaan niitä aineistoja.
koska se nyt on jo kaikille ihan selvää ja se on jo tätä päivää, että aineistot on muuttumassa digitaaliksi. Se on se pikkuinen laatikko siellä näytöllä, minkä kautta niitä aineistoja lähdetään yhä suuremmassa ja suuremmassa määrin hakemaan. Mutta tämä ei suinkaan ole se ainoa mikä muutos. Kaikki nämä palapelin palaset on muuttumassa. Eli jos ajatellaan niitä organisaatioita, jotka sitä aineistoa tuottaa, ja joiden niin kuin toiminnan rakenteita tämä arkistoaineiston kokonaisuus, luonne, se provenienssiperiaattehan lähtee juuri siitä, että se ikään kuin heijastaa tai representoi, aineisto heijastaa sen organisaation toiminnan rakenteita, jonka toiminnan tulosta se aineisto on, niin sellaisia rakenteita ei enää ole eikä tulevaisuudessa ole vielä vähemmän. Meillä ei ole enää tämmöisiä tayloristisesti rakentuneita hierarkkisia organisaatioita, vaan se aineisto ja tuottavan toiminnan luonne, se muuttuu globaaliksi. Meillä on yrityksiä, joissa hoidetaan asiakirjahallintoa hyvinkin isostandardien mukaisesti, jotka toimii ympäri maailmaa. Ja ne organisaatiot on verkottuneita, niiden rakenteet ei ole pysyviä osastoja ja yksikköjä, vaan on virtuaalisia organisaatioita, joita rakennetaan aina tietylle projektille oma organisaatio, ja kun se on toiminta päättyy, niin siihen päättyy sitten sen organisaatiokin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että hyvin pitkälle pohja putoaa pois siltä, että miten, jos sanotaan näin yksinkertaisesti, provenienssiperiaatetta on nyt siinä arkistojen järjestämisessä tulkittu ja toteutettu. Niitä enää ei voida tukeutua niihin organisaatioiden rakenteisiin ja rajoihin, koska sellaisia ei enää tulevaisuudessa ole. Ja sitten kun ajatellaan tätä tietopalvelun luonnetta, sen siirtymistä verkkoon, niin mitä se tarkoittaa? Yksi erittäin merkittävä asia, jota se tarkoittaa nimenomaan tästä arkistokuvailun kehittämisen kannalta, on just tämä, että ei ne asiakkaat hae enää yhden arkiston aineistoa. Sitä aineistoa haetaan yhteisten käyttöliittymien kautta, olkoonpa sitten KDK tai Europeana tai mikä tahansa. Ja silloin niin kuin me ollaan kaikki samalla viivalla. Ja silloin niin kuin hirveän suuri merkitys siitä, että ei, jos haluaa käyttäjiä parhaalla mahdollisella tavalla tällaisessa ympäristössä palvella, niin se tarkoittaa sitä, että vaikka juuri sen oman tarpeen kannalta riittäisi ihan hyvin se, että pannaan omasta päästä sinne aineistolle metatietoja, mitä halutaan, niin sitten kun ne on siellä samalla viivalla kaikkien muiden aineistojen kanssa, niin eihän se asiakas, silloin asiakas ei enää hyväksy sitä, että joka arkistos pitää opetella sen arkiston omat tavat tehdä asioita. Eli se muuttaa tämän tarpeen siihen, että miksi pitää arkistosektorin sisällä tiivistää tätä yhteentoimivuutta ja miksi pitää sitä muuttaa tässä koko CAM-organisaatioiden kentässä. Niin kuin sanoin, niin olin mukana tässä CAM-yhteistyössä 97 tai silloin 90-luvulla. Ja silloin kaikki nämä asiat oli esillä, mutta niistä ei juuri mitään tullut. Ja mun oma selitys tälle on se, että se johtui siitä, että juuri tämä asia ei realisoitunut millään tavalla, koska niitä yhteisiä käyttöliittymiä ei ollut. Nyt KDK on oikeasti tuottanut sellaisen palvelun, jos me ollaan siinä tilanteessa, että siitä samasta hakuruudusta löytyy kaikki. Ja se on valtavaa, miten paljon se on vaikuttanut käytännössä siihen, kuinka halukkaita kirjastot, arkistot ja museot on siihen yhteistyöhön, koska kaikki näkee sen, että tämä on todellakin tarpeellista. Ja se, että myöskin niin kuin asiakkaiden rooli, mitä on ihmisten toiminta verkossa tänä päivänä? Se on sitä sosiaalisen median käyttöä, eli se on sitä, että se verkko on se sosiaalinen verkosto, eikä se suinkaan
tule rajoittumaan arkistojen ulkopuolella. Kyllä se vaikuttaa arkistojen toimintaan ihan samalla tavalla kuin kaikkeen muuhunkin. Eli asiakkaat tägittää niitä aineistoja, ne markkinoi niitä Twitterillä, ne esittää omissa Facebook-linkittää. Minä en käytä näitä, joten en ole asiantuntija puhumaan, mutta siis se, että millä tavalla se maailma toimii, niin se koskettaa arkistoja ja se tarkoittaa meidän osalta sitä, että se asiakkaiden rooli tulee muuttumaan ihan merkittävällä tavalla. Arkistot ei ole enää niitä asiantuntijoita, jotka tarjoaa jotakin asiakkaalle, vaan asiakkaat on tasavertaisia toimijoita siitä ja osaa vaatia meiltä niin kuin osaa vaatia viranomaisilta ja osaa vaatia muiltakin. Ja justiinsa meidän kannattaa ja pitääkin hyödyntää sitä kumppanuuksia asiakkaiden kanssa. Eli tulevaisuuden kuvailussa asiakkailla, käyttäjillä on erittäin suuri rooli ja merkitys. Sitten tämä, mistä tuli tuossa esille Vilinkin, että nämä julkiset ja käyttörajoitetut aineistot, nyt kun meillä on alkanut tämä vapaa-aineiston syntyään sähköisen aineiston vastaanotto, niin me on konkretisoinut ja tämä on tullut täysin selväksi se, että se on niin kuin valtava riski ja ongelma nyt kaikille näille avoimen linkitetyn datan ynnä muiden projekteille, että niiden aineistojen julkisuusmetatiedot eivät ole kunnossa. Eli sieltä ei pystytä erottaa, että viranomaiset ei osaa itse laittaa ja sanoa, että mikä on julkista ja mikä on salaista, mistä seuraa se, että nämä metatiedot ei ole niin kuin asianmukaiset, mistä seuraa se, että mitään aineistoa ei voi antaa vapaasti, koska ei voi tietää, että mikä on julkista ja mikä on salaista. Ja tämä on niin kuin niin perustärkeä asia tässä metatiedoissa ja tieto, tai just tässä niin kuin kuvailussa ja näiden järjestelmien kehittämisessä, että sitä tulevaisuutta, mikä olisi mahdollinen, niin sitä ei voida realisoida, ellei nyt todella vakavasti oteta huomioon sitä, että nämä palvelut pitää rakentaa ja metatiedot pitää tuottaa niin, että tämä julkinen ja salassa pidettävä pystytään erottamaan toisistaan. Mutta lähtökohtaisestihan se on, että se mikä on julkista, niin se annetaan sitten avoimena linkitettynä datana ja tämä puolestaan tarkoittaa sitten taas sitä, että asiakkaat rakentaa niitä palveluita itse niiden metatietojen ympärille ja sitä kautta pääsee niihin aineistoihin. Eli Ulla-Maija toi tuossa esille sen Outin digitaalitutkimuksen tai selvityksen, mitä SLS teki, ja siinähän just tämä, että käyttäjien itsensä tekemä palvelu, tämä sukututkimus, sukuhistoriallisen seuran palvelu on kaikkein käyttäjäystävällisiä paras. Ja miksi ihmeessä me haluttaisikaan edes kilpailla käyttäjien kanssa niiden palveluiden tekemisestä. He osaa tehdä sellaiset palvelut, jotka heidän tarpeitaan. Meidän tehtävä on tarjota se metatieto niin, että tämä on mahdollista. Ja myöskin kaikki nämä linjaukset, mitä on sekä EU:ssa että meillä kansallisesti tehty, niin se metatieto pitää olla myös kaupallisten toimijoiden käytettävissä. Eli ei, meidän tehtävä on kuvailla aineistot niin, että ne on käytettäviä ja ymmärrettäviä erilaisten käyttäjien erilaisiin tarpeisiin ja tarjota ne sillä tavalla, että käyttäjät voi itse tehdä niiden ympärille niitä palveluita, joita he tarvitsevat ja haluavat tehdä. Ja sitten justiinsa se, että ne pitää pystyä tarjoamaan näissä turvallisissa etäkäyttöympäristöissä nämä käyttörajoitetut aineistot, jotka nekään ei ole suljettuja sillä tavalla, että niillä käyttäjillä, joilla on oikeus, niin voidaan rakentaa niitä rajapintoja sinne, kuten esimerkiksi vaikka nämä tutkimuksen tietoaineistopalvelut, joita tehdään. Tieteellistä tutkimusta tekevillä on oikeus saada nämä käyttörajoitetut aineistot käyttöönsä ja ei sekään tarkoita jatkossa sitten enää sitä, että heidän täytyy tulla paikan päälle niitä katsomaan, koska ne on salassa pidettäviä, vaan verkkoon se siirtyy sekin palvelu. Ja vaikka sitten on nämä paperiaineistot, niin niitä taas sitten tilataan sähköisenä asiointina. Eli asiakas voi tilata
ennen kuin tulee paikan päälle katsomaan, saa tietää, että koska on käytettävissä, voi hakea käyttöluvat ja sitten se itse katsominen tapahtuu täällä arkistossa. Mutta summa summarum se, että näistä teksteistä mitään selvää se ei ole tarkoituskaan, vaan tässä on tämä verkosto. Verkosto on niin kuin se pääasia tässä kuvassa, että se tulevaisuus, mihin tätä kuvailua nyt kehitetään, on se, että me itse toimimme verkostossa ja meidän asiakkaat näkee meidät. Kirjastot, arkistot, museot verkostona, josta yhden luukun kautta niitä aineistoja haetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän on uudella tavalla suhtauduttava siihen, mitä se on se metatieto, mitä me niille aineistoille laitetaan. Siinä ei ole enää oleellista se, että mikä niin kuin meidän mielestä siinä omassa ympyrössä tai laatikossa on oleellisia asioita, vaan siinä on oleellista se, että se käyttäjä saa sen aineiston samoilla metatiedoilla, samalla periaatteella, olipa se mitä tahansa. Eli mitä on nämä arkistokuvailun kehittämisen tavoitteet yhteenvetona? Se on se, että erityyppisen aineiston käytön ja käyttäjien tukeminen tietopalvelun muuttuvassa toimintaympäristössä. Eli tämä käyttäjien ja käytön tukeminen, se on se asia, jota korostetaan, josta lähdetään tässä kuvailun kehittämisessä. Ja sitten nämä erityyppiset aineistot just siinä mielessä, että ei rajoituta pelkästään asiakirjatietoon otetaan huomioon koko ajan myöskin tämä yhteys sinne museo- ja kirjastopuolelle. Eli erityyppisen analogisen ja digitaalisen arkistoaineiston kuvailun harmonisointi. En tiedä, miten on muissa arkistoissa, mutta meillä arkistolaitoksessa ainakin niin se, että mitkä on tuon vapaa-aineiston metatiedot ja mitkä on sitten meidän analogisen aineiston kuvailustandardin kautta saaneet metatiedot, niin ne ei ole suinkaan yksi yhteen. Ja aika helposti käy sillä tavalla, että se digitaalinen aineisto, siitä analogisesta aineistosta digitoitu aineisto nähdään ikään kuin joksikin uudeksi asiaksi, joka sitten kuvaillaan kokonaan toisenlaisella tavalla kuin tämä analoginen aineisto. Ja sitten toisaalta tämä digitaalisen arkistoaineiston elinkaaren eri vaiheissa tapahtuvan kuvailun harmonisointi. Et kun puhutaan digitaalisesta aineistosta, niin vaikka meillä ei olisi, jos vaikka me oltaisiin arkisto, joka ei pysty vaikuttamaan siihen, että minkälaisia metatietoja se aineisto saa ennen kuin se arkistoon otetaan vastaan, niin metatietojen kanssa se aineisto joka tapauksessa tulee. Sähköisessä ympäristössä ei ole olemassa sellaista asiaa kuin aineisto, jolla ei ole metatietoja. Semmoista aineistoa ei ole olemassa. Eli meidän täytyy niin kuin ottaa huomioon nyt sitten kuvailun kehittämisen lähtökohtana, että ei se ole sellaista, että se aineisto tulee meille tabula raassana ja sitten me lähdetään sitä kuvailemaan täällä, vaan silloin tietyt metatiedot ja meidän pitää niin kuin tunnistaa tämä osana sitä kuvailua. Ja sitten silloin, jos meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälaisia metatietoja aineisto saa ennen kuin se otetaan arkistoon vastaan, niin tarkastella sitä just elinkaaren kokonaisuutena. Se metatietojen kertyminen alkaa sieltä, kun se asiakirja laaditaan ja jatkuu loputtomiin arkistoinstituutiossa. Ja se, että hyvin tärkeä asia on se, että tässä ei ole kysymys metatietojen yhdenmukaistamisesta. Eli harmonisointi tarkoittaa sopusointuun saattamista ja siitä juuri on kysymys. Eli niin kuin tässä kuvailun kehittämisessä on se yhteen toimivuuden kehittäminen ja erityyppisen aineiston käytön tukeminen, niin se tarkoittaa sitä, että käsitteellisellä tasolla, käsitemallien tasolla saatetaan sopusointuun ne erilaiset standardit, joilla arkistoaineistoa kuvaillaan sekä arkistosektorin sisällä että ja sitten sektoreiden kesken, eli miten kuvaillaan arkistoaineistoa, mikä on bibliografista kuvailua ja museoaineiston kuvailua, niin käsitemallien tasolla tapahtuu se
sopusointuun saattaminen. Ja tämä on nyt sitä asiaa, mikä meillä on ollut tässä kuvailun kehittämisen lähtökohtana. Eli tuolla kirjastopuolella on tuotettu tämmöinen FRBR, Functional Requirements for Bibliographic Description, FRBR, joka on tämmöinen käsitemalli. Museopuolella on SIDOC-niminen käsitemalli, ja nyt sitten arkistopuolella on ICA aloittanut arkistojen käsitemallin tekemisen, ja siellä kansainvälisten järjestöjen tasolla näitä käsitemalleja harmonisoidaan näin, että niiden käsitemallien pohjalle pystytään sitten rakentamaan niitä ontologioita, joiden niin kuin avulla sitten pystytään semanttisesti yhdenmukaisesti hakemaan ja saamaan käyttöön kirjasto-, arkisto- ja museoaineisto. Ja nyt tämä ICA-työ on vasta alkamassa sillä tavalla ollaan seurattu, saatu tietoa, että meillä on se ICA-käsitemalli käytössä. Itse asiassa nyt tässä kohtaa voi mainostaa, että tuolla kesällä on Australiassa ICA:n kansainvälinen arkistokongressi, ja me ollaan sinne esitettiin paperia tästä näistä asioista, tästä meidän kuvailun kehittämisestä, siitä, mitä mä nyt olen teille puhumassa, juuri siksi, että siellä on tarkoitus nyt sitten käynnistää se ICA:n oma työvuosille 2013-2016, ja me kovasti halutaan siihen mukaan viemään näitä ajatuksia. Me ollaan pitemmällä tässä nyt, kun ICA:ssa ollaan, ja meillähän on kansallisesti just se ero, että meillä on tämä jatkumoajattelu, jota tämä kuva tässä. Eli meillä on tämä ajatus, että kuvailu on koko elinkaarihallinnan prosessi, eikä aineistohallinnan prosessi arkistossa. Hyväksyttiin meidän paperia, Outi lähtee nyt sitten tätä kuvailua sinne kesällä esittelemään. Meidän arkistomuodostussuunnitelmahan on kansainvälisesti suuri innovaatio, jota nyt vasta on ryhdytty saamaan laajemmin, mutta tässä kuvailun kehittämisessä me halutaan nyt heti alusta lähtien viedä tätä ilosanomaa kaikille muillekin, että me ollaan niin kuin lähdetty jo liikkeelle tässä. Mutta näihin käsitteisiin takaisin ja tähän elinkaarimalliin, niin olipa meillä mikä malli tahansa, joka mallintaa sitä, että mitkä todellisuuden entiteetit on arkistoaineiston hallinnassa keskeisiä. Tämä jatkumomalli tai SFS, iso asiakirjahallinnan metatiedot tai sitten tämä ICA-käsitemalli, niin ne on just nämä toimija, toiminta ja se aineisto. Ja mä halusin ottaa tämän kuvan myös siihen, että tämä on justiinsa se kokonaisuus, missä me tätä arkistokuvailua nyt tarkastellaan. Että me arkistoissahan toimitaan tuolla uudelleenkäytön kehällä. Mutta se aineisto todellakin kaikella arkistoaineistolla on elinkaari, lyhyempi tai pitempi ennen kuin se sinne arkistoon tulee. Ylittää sen organisaation rajat ja siirtyy sieltä niin kuin organisaation toiminnan todennettavuuden välineestä yhteiskunnan kollektiivisen muistin osaksi. Ja just se, että nyt tähän asti meillä ei ole ollut mitään yhteyttä näiden kahden asian välillä. Mutta nyt kuvailun kehittämisessä tässä sähköisessä ympäristössä, niin kuin äsken sanoin, että ihan riippumatta siitä, että onko arkistolla mahdollisuus siihen elinkaareen aikaisemmin vaikuttaa vai ei, niin se on hyvin keskeinen asia, joka niin kuin pitää ottaa huomioon, kun kuvailua kehitetään. Muuten meille käy niin, että meillä on arkistot täynnä satoja kilometrejä paperiaineistoja, jotka marginalisoituu koko ajan, kun meille tulee sähköisiä aineistoja. Se on informaatiotutkimuksen perusteesi, että käyttäjä käyttää sitä informaatiota, joka on helpoimmin saatavilla, ja se näkyy jo tänä päivänä historian tutkimuksessa yliopistoissa, että jos on sähköistä aineistoa, niin sitä käytetään ja annetaan mieluummin sitten opiskelijoille sellaisia tutkimusaiheita, joissa käytetään sähköistä aineistoa kuin paperiaineistoa. Eli niin kuin se valtava kulttuuriperintö, mitä me ollaan
otettu talteen näiden aikaisempien vuosien aikana, niin että se pysyy edelleen käytettävissä, niin se, että otetaan huomioon tämä koko elinkaari ja sähköiset ja paperiaineistot ja juuri niin, että niin kuin ne on harmonisoitu ne metatiedot näiden eri aineistojen välillä, jolloin jos asiakas hakee jotakin, niin se saa myöskin sitten sen aineiston tiedot riippumatta siitä, mitä se on. Mutta tässä ICA-mallissa, niin siinä se lähtökohta, tai voisiko sanoa, itse asiassa tässä mallissa se ei ehkä ole lähtökohta, koska se ei ole päällimmäisenä, vaan se on alimmaisena, mutta joka tapauksessa niin se on se aineisto, ja sitten on nämä toimijat. Ja olkoonpa kirjasto, arkisto tai museokuvailua, niin nämä entiteetit on meillä kaikilla. Me kuvaillaan jotakin aineistoa, ja niillä toimijoilla, jotka on siihen aineistoon vaikuttanut, niin niillä on keskeinen rooli siinä kuvailussa. Oliko se 15 yli 12? Eiku 2, joo. Mutta sitten se, mikä on arkistokuvailun juuri se oma ominaispiirre, minkä erottaa sen, on tämä toiminnan rooli. Ja se provenienssi, niin se on sitten tällä akselilla. Se provenienssi on sitä toimijoiden suhdetta. Ja nyt puhtaasti asiakirjatieto, niin sehän on toiminnan dokumentaatiota. Ja sähköisessä ympäristössä tässä 2000-luvulla niin toiminta on ihan yhtä tärkeä provenienssi ja kontekstielementti kuin toimijat. Ja paljon sellaista aineistoa, jolle toiminta on tärkeämpi provenienssielementti kuin toimijat. Jos meillä on joku järjestelmä, jossa niin kuin vaikka väestö, no ehkä väestö se ei ole, mutta meillä on monia sellaisia järjestelmiä, joissa ei samalla tavalla ollenkaan selkeää yhtä toimijaa, ja sinänsä niiden toimijoiden rooli ei edes ole. Se järjestelmä on se, joka sitä hoitaa sitä tehtävää, niin se on esimerkki siitä, että sähköisessä ympäristössä toiminta voi olla paljon tärkeämpi provenienssielementti kuin toimijat. Mutta sitten kun me ajatellaan sitä, että arkistoaineisto voi olla monenlaista, niin sitten on myöskin sellaista aineistoa, ja mitä kauemmaksi siitä asiakirjatiedosta mennään, niin sitä enemmän sitten mennään siihen suuntaan, että se toiminta on ikään kuin välillistä sen toimijan kautta. Kun ajattelin tätä, niin jos esimerkiksi just nämä nuotit, joku kenen tahansa säveltäjän teos, niin eikö se mitä selvemmin ole toiminnan dokumentaatiota, vaikka asiakirjatietoa ei olekaan, että sitä sävellystä ei olisi ilman niitä nuotteja. Eli kyllähän silloin se on niin kuin hyvin, hyvin tärkeä asia, mutta tämä kolmikanta on se keskeinen asia, ja just se, että se provenienssi sitoutuu sinne toimintoihin ja sitten se aineisto. Riippuu aineistoista, kummalla on suurempi rooli. Ja niitä muita keskeisiä käsitteitä, joita tähän mennessä on nyt sitten arkistokuvailun käsitemallin keskeisinä tunnistettu, niin on sitten nämä, jotka jälleen otetaanpa me SIDOKki tai FRBR, niin nämä on myös ne keskeiset entiteetit siellä. Eli paikat, tapahtumat, ajanjaksot. Mutta se, että nyt niin kuin tässä ICA:n uudessa mallissa se hyvin iso käsitteellinen ero, joka on meidän nykyiseen arkistokuvailuun, on se, että tämä konteksti se erotetaan kokonaan siitä arkistoaineistosta. Ja ainakin käsitteellisesti justiinsa, niin silloin kun me puhutaan näistä paikasta, tapahtumasta, ajanjaksosta, niin ne on toimijaan ja toimintoihin liittyvää tietoa. Eli ne on siihen kontekstiin liittyviä tietoja. Me sanotaan helposti, että paikan nimi on aineiston sisällön kuvailua. Mutta se, että jos meillä on niin kuin toimija, joka on toiminut Viipurissa, niin joo, se Viipuri on sen aineiston sisällön kuvailua. Mutta se ei ole sen aineiston tietoa, se on sen toimijan tietoja. Se on siellä Viipurissa toiminut se toimija, ei se aineisto. Ja tässä tulee nyt olemaan semmoinen iso,
iso mentaalinen niin kuin askel, joka joudutaan ottamaan. Et me ollaan niin aineistokeskisesti tässä kuvailussa oltu tähän asti, että se, että niin kuin me pystytään ja ryhdytään ajattelemaan sitä, mihin nämä asiat itse asiassa viittaa, siihen aineistoon, toimijoihin vai toimintaan, niin tässä vaiheessa, kun me tätä kuvailua ollaan kehittämässä, niin ne on keskeisiä asioita. Paikka voi toki olla myös sisällön kuvailua, mutta se on sitten eri asia. Se on nimi, joka siellä tekstissä mainitaan. Ja tämä kohde on sitten puhtaasti sitä aineiston sisällön kuvailua, eli erilaisia subjekteja, mitä siellä aineistosta, mutta ne ei ole toimijoihin tai toimintoihin, joilla on toiminnallinen suhde, eli et on niin kuin sen aineiston tuotantoon se liittyy se, tai hallintaan tämä entiteetti, mistä puhutaan. Mutta tämä malli kuvaa just sen, että hyvin samanlaisia on ne keskeiset käsitteet bibliografisessa kuvailussa, museoiden kuvailussa ja arkistojen kuvailussa, joten what is the problem? Miksi me ei muka voitaisi olla yhdenmukaisia? Miksi olisi niin kuin saavuttamaton tavoite? Se, että me nyt ymmärretään näitä asioita vähän eri tavalla, ja just tämähän on se iso, että museon puolella tällä toiminnalla on myöskin roolia ja niin kuin nämä tapahtumat ja paikat ajatellaan vähän toisella tavalla. Kirjastossa ne on hyvin puhtaasti sitä sisällön kuvailua. Mutta näiden käsitemallien merkitys onkin just se, että niiden kautta pystytään vertailemaan sitä, että kun meillä molemmilla on vaikkapa semmoinen entiteetti kuin tapahtuma, niin ymmärretäänkö me se täysin samalla tavalla vai onko siinä jotakin eroa siinä ymmärtämisessä. Ja käytännön tasolla sitten niin se lähtökohta on just se, että sitä arkistoaineistoa voidaan kuvailla monilla eri standardeilla. Eli tuolla on toi DDI, joka arkistopuolella ei ole kovin tunnettu standardi, paitsi tuolla yhteiskuntatieteellisessä tietoarkistossa. Ja kun me kesällä selvitettiin rekisteriaineiston kuvailun käytäntöjä juuri tästä näkökulmasta, että miten erilaiset rekisteriaineiston standardit tämän käsitemallin alle sopii, niin sitä standardia me tarkasteltiin. Eli hyvinkin niin kuin laaja kirjo voi olla niitä standardeja, joilla sitä itse aineistoa kuvaillaan. Se riippuu siitä, että mikä sen aineiston tyyppi ja luonne on. Mutta jos me halutaan käsitellä sitä arkistoaineistona, niin sitten tulee just tämä sen aineiston liittäminen siihen kontekstiinsa, sen kontekstualisointi ja nämä toimijat ja toiminnat. Ja siihen on olevassa nämä ICA:lla on kolme näitä standardeja. Tämä ISDF standardoi toiminnan kuvailtua, ISAR toimijoiden kuvailua ja sitten tuo ISAD sitä arkistoaineiston kuvailua. Ja nyt yksi tehtävä, mikä tähän kuvailun kehittämiseen liittyy, on se, että näistä standardeista tehdään ne kansalliset säännöt ja kuvaillaan sitten tätä toimintaa ja toimijoita niiden standardien mukaisesti. No, tämä teoreettinen ajattelu, mikä tässä kaikessa on takana, niin se on tosiaankin hyvin tärkeä, koska se on niin kuin peruste sille, että se luo sen semmoisen solidin perustan sille, että miksi, millä tavalla niin kuin tätä uudelleen tulkintaa on lähdetty tekemään. Että se ei ole tosiaan vaan sitä, että olenpas nyt keksinyt hyvän idean omastani tai jonkun toisen päästä, vaan just miten mä viittasin, niin tuossa 1990-luvulla tieteessä, tieteen tietoteoriassa ylipäänsä, niin postmoderni ajattelu nousi hyvin vahvaksi paradigmaksi, ja sillä oli tietenkin vaikutuksensa myös arkistotieteelliseen ajatteluun ja keskusteluun. Ja jos joku teistä seuraa tätä keskustelua, niin sehän on sitten arkistotieteessä, puhutaan tästä postkustodiaalisesta ajattelusta, joka tämä kustody
viittaa tähän termiin, joka tarkoittaa sitä, että otetaan se aineisto arkiston haltuun. Ja juuri tämä, että nyt meidän on siirryttävä siitä ajasta, jossa meidän näkökulma on tässä arkiston seinien sisällä tai tuon jatkumokehän uudelleen organisoinnin kehällä ja otettava huomioon se, että mitä sille aineistolle on tapahtunut ennen kuin me on se arkistoon vastaan otettu. Koko se arkiston muodostamisen prosessi, joka nyt tosiaankin on se lähtökohta tässä meidän arkistoajattelussa, tai tässä kuvailun kehittämisen ajattelussa. Ja se keskeinen niin kuin vaikutus, keskeinen asia teoreettisesti ja sitten just tutkimuksen kannalta, joka tähän paradigmaan liittyy, niin on se, että tämä elinkaarihallinta ja aineistohallinta, niin se tunnustetaan ja tunnistetaan vallankäytöksi, mihin Ulla-Maija tuossa alussa just viittasi, että se on valtaa muokata menneisyydestä tulevaisuuteen välittyvää kuvaa. Ja tämä ajattelu on muuttanut niitä arkistoteorian peruslähtökohtia, eli aineisto ei ole mitään toiminnan objektiivista dokumentaatioita, eikä arkistoinstituutiot ole sen puolueettomia säilyttäjiä. Tämähän on se meidän perusajatus, mutta näinhän se asia ei ole. Kaikki aineistoon liittyvät toimijat muokkaa sen toimillaan tietynlaiseksi menneisyyden kuvaksi, ja kaikella tavalla niin se on ihmisten toiminnan tuottama käsitteellinen konstruktio. Just se, että ei se ole mitään orgaanista muodostumista, ja se, että kun me järjestetään arkistoja ja kuvaillaan niitä, niin se ei ole mitään objektiivista ja puolueetonta. Meillä on kaikilla aina joku näkökulma, millä me niitä asioita tehdään. Ja se kaikki vaikuttaa siihen, että just tämä arkiston muodostumisen prosessi, kaikki mitä sille tehdään, vaikuttaa siihen, että mitä se sitten sille käyttäjälle kertoo, millä tavalla se on saatavissa. Tästä on just historian ja yhteiskuntatieteen piirissä tehty tutkimuksia, jossa on todistettu sitä, että miten jopa se, että missä järjestyksessä asiakirjat on aktiin laitettu, niin se ohjaa ja kertoo arvostuksista ja ohjaa sitä tutkijan katsetta näkemään niitä asioita tietyllä tavalla. Eli arkistofondi ei ole mikään itsestään syntyvä kokonaisuus, vaan ihmiset sen tuottaa jonkunlaiseksi. Arkiston muodostaja ei ole se yksi toimija, jonka toimintaa se aineisto dokumentoi, vaan elinkaarensa läpi se aineisto kulkee useiden toimijoiden kautta, joilla kaikilla on rooli siinä, että minkälaisena se käyttäjä sen saa. Ja arkistoinstituutio on yksi näistä arkiston muodostajista. Arkistoinstituutio omalla toimillaan vaikuttaa erittäin voimakkaasti siihen, että minkälaista kuvaa menneisyydestä se aineisto välittää. Kaikissa arkistoissa tehdään arvonmääritystä ja hävitetään jotakin asiakirjoja. Ja millä perusteella? Se ei ole koskaan arvovapaata. Se perustuu aina johonkin näkökulmaan. Ja tämä näkökulman valinta on se, joka sen auki puhuminen on kaikissa näissä hyvin tärkeä asia. Kun me järjestetään ja kuvaillaan, me tehdään koko ajan valintoja, mitä me sanotaan ja mitä me jätetään sanomatta. Tässä kohtaa mä en malta olla kommentoimattomasta sitä, kun viime marraskuussa oli tämä arkistoteoreettinen seminaari, jossa sitten tai arkistoyhdistyksen seminaari, jossa justiinsa puhuttiin tästä, että mitä kuvailus voi kertoa ja mitä ei. Ja se, että siellä oltiin varsin yksimielisiä siitä, että laki on se, joka arkisto ihmistä ohjaa, niin tämä on sitä muka objektiivisena näyttäytymistä. Kyllä meidän täytyy ottaa vastuu niistä teoista, mitä me tehdään, ja niin kuin perustella niitä jollakin muulla tavalla, kun olemme tahdottomia ihmisiä, meillä ei ole minkäänlaista arvokeskustelua siitä, että mikä meidän rooli yhteiskunnassa on.
Ja sitten just tämä tärkeä asia, että käyttäjät on myös arkistomuodostajia. Se, mihin sitä aineistoa on käytetty, niin se antaa sille myös merkityksiä. Ja nämä täytyy tulla siihen mukaan. Ja se, että käyttäjille annetaan mahdollisuus kuvailla sitä aineistoa, niin he pystyvät tuomaan siihen lisää niitä näkökulmia. Eli juuri se, että tämän arkistokuvailun on oltava moniäänistä ja läpinäkyvää. Kaikki ne kontekstit on yhtä tärkeitä tuoda esille, ei vaan sen yhden toimijan ja sen yhden arkiston, joka sitä on sen haltuunsa ottanut. Tämä on sitä vallankäyttöä, joka jättää tuo niin kuin hyvin kapean kuvan siitä, että tarjoamme tutkijalle hyvin kapean kuvan siitä, että mitä tämä aineisto on. Eli provenienssiperiaate 2000-luvulla, niin se on sitä, että aineiston ja toiminnan välinen suhde on provenienssi. Provenienssi on aineiston ja kaikkien sen aineiston tuottamiseen osallistuneiden toimijoiden suhde. Säilyttävä arkisto on yksi niistä arkiston muodostajista, jonka on siinä kuvailussa kerrottava ja dokumentoitava ja perusteltava se, että mitä ne on ne valinnat, joita sen järjestämisessä, seulonnassa ja niin edelleen on tehty. Ja sitten tämä käyttäjien rooli arkiston muodostamisessa antaa heille ääni, jotka sitä, me emme sitä aineistoa käytä, käyttäjät sitä käyttää. Eli mitä he on, mikä on heidän näkökulmansa siihen ja mitä he sieltä löytää, joka sitten taas auttaa uusia käyttäjiä löytämään sieltä jotakin lisää. Eli puhutaan rinnakkaisprovenienseista. Provenienssi ei ole yksi yhteen suhde, vaan se on aineiston monesta moneen suhde. Ja nyt sitten se, että niin kun käytännössä kun me lähdetään, tai nämä ajatukset tähän arkiston kuvailun kehittäminen, niin juuri se mitä mä sanoin, että sen pitää sen aineiston kuvailu ja kontekstin kuvailu erottaa toisistaan, eli me siirrytään aineistokeskisestä kontekstikeskiseen kuvailuun. Se kuvailu alkaa sieltä aineiston laadinnasta. Ja sitten se, että tämä kontekstitieto on auktoriteettitietoa, johon se aineiston kuvailu ripustetaan. Eli just se lähtökohta, että kun me kuvaillaan toimijoita ja toimintaa, niin me ei kuvailla sitä aineistoa, vaan me kuvaillaan sitä todellisuutta, jossa se aineisto on syntynyt. Jos ajatellaan vaikka arkistolaitoksen toimintaympäristöä, nämä julkishallinnon, valtionhallinnon viranomaiset. Ne valtionhallinnon viranomaiset on tuolla olemassa ja me voidaan kuvailla ne ihan riippumatta siitä, onko meillä yhtäkään paperia niiden tuottamaa aineistoa. Ne on kuvailua, jotka ei rakennu sitä kautta, että meillä on niinku se aineisto ja sitten me lähdetään purkamaan sitä, vaan se todellisuus, se konteksti, missä se aineisto on syntynyt, niin se on erillinen kuvailun kohde. Ja en jaksa korostaa riittävästi tätä, että se sisällön kuvailu on sit sellaista, jossa ne käyttäjät on keskeisessä asemassa. Sitten minulla on vielä pari kuvaa tässä lopuksi, eli tämmöinen hyvin naivistinen kuva siitä, tykkään kuvista, mutta on huono piirtäjä, että jos ajatellaan tätä aineistokeskistä kuvailua ja sitä, mitä meidän kuvailu nyt on, että se lähtee juuri siitä, että meillä on joku tietty aineistokokonaisuus siellä arkistossa ja sitten kaikki tämä konteksti on ympätty sinne sen aineiston kuvailun sisään. Me kyllä kuvaillaan se arkiston muodosta ja sen tehtävät, mutta se portti niihin kaikkiin on se aineisto. Ne on osa sitä aineiston kuvailua. Kuitenkin sen yhden arkistofondin takana voi olla erittäin monipolvinen muodostumisen ja muodostamisen prosessi, johon sisältyy sulautumisia, tehtävien siirtämisiä. Sillä, että me erotetaan se aineiston kuvailu ja se kontekstin kuvailu, niin me pystytään sitten kuvailemaan se koko monimutkainen ja monimuotoinen muodostumisen prosessi, mikä siellä takana on, ja luomaan todellakin jo iso suhteiden verkosto yhdellä linkillä sitten sen aineiston ja sen kontekstin välille.
Nythän me ollaan tänä päivänä semmoisessa tilanteessa. Tällä kuvailun uudistamisella on vaikutukset myöskin arkistojen järjestämiseen. Nyt mehän ei pystytä tänä päivänä tällaista provenienssia, kontekstia kuvaamaan millään muulla tavalla kuin järjestämällä se arkisto uudestaan. Vaikka se olisi periaatteessa kuinka hyvin yksikköinä löydettävissä, niin jos me lähdetään siitä, että siellä nyt on monen eri arkiston muodostajan aineistoa, niin näähän pitää nyt erottaa toisistaan ja järjestää tämä kaikki uudestaan. Mutta näinhän tämä ei sitten enää jatkossa ole. Sillä aineistolla voi olla monta provenienssia, ja ne provenienssit kuvaillaan erikseen. Se aineisto on sitä, mitä se on, ja linkitetään sitten siihen niihin kuvailuihin, jotka on siitä. Ja kun tämä konteksti on verkosto, niin se myös tarkoittaa sitä, että mitä enemmän näitä kuvailuja on, niin sitä vähemmällä työllä syntyy näitä verkostosuhteita. Tämä on myös sitä, että kun läksin siitä, että perinteisesti tämä konteksti on jouduttu sitä kautta esittämään, että tehdään näistä yksiköistä koosteita, niin sitä saa miettiä, että onko näin jatkossakin, että me keskusteltiin tämmöisestä esimerkkitapauksesta, että meille tulee mies, joka luovuttaa meille isoisänsä sotapäiväkirjan. Ja jos me tämmöinen saadaan, niin me tietenkin jollakin tavalla se sotapäiväkirja kuvaillaan ja sitten jollakin tavalla kuvaillaan se isäkin siinä toimijana, kenen sotapäiväkirja tässä meillä on. Ja lähtökohtaisesti tämä nyt olisi sitten se, että mitä meillä on tietoa siitä aineistosta. Mutta kun meillä on ennestään koko sen joukko-osaston sotapäiväkirjat ja muu aineisto, kun meillä on kuvailtu toimijana se joukko-osasto, kun meillä on kuvailtu toimintana maanpuolustus, johon tämä liittyy, kun meillä on kuvailtunut tapahtumana talvisota, johon tämä toimija liittyy, kun meillä on kuvailtu paikkana Viipuri, johon tämä toimija liittyy, ja sitten me tehdään linkki näiden aineistojen välille ja linkki tapahtumasta tähän toimijaan, niin meillä on valtava suhteiden verkosto, josta jokaisesta paikasta lähtee lisää sitä kontekstiverkostoa. Ja tämä on se kuvailun tärkein asia, näiden suhteiden ja sen kontekstiverkoston luominen, ei sen aineiston kuvaileminen. Jos me ajatellaan, että tämä sotapäiväkirja olisi jotakin sähköistä aineistoa, niin meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa siinä kuvailussa. Ei me sille sähköiselle aineistolle voida enää, ei sen sisällön kuvailua voi tehdä kukaan muu kuin ne käyttäjät, jotka sitä käyttää, ja sitten tietenkin erilaista automaattista sisällön analyysiä. Mutta se oleellinen asia on se, että meillä on olemassa sen kontekstin laaja kuvailuverkosto, johon sitten täällä arkistossa se aineisto laitetaan, ja jota kautta alkaa löytyä hyvin monenlaisia polkuja, miten siihen aineistoon pääsee, ja mihin muualle sitten pääsee sen aineiston kautta. Ja tästä sitten pitäisi lähteä eteenpäin tätä kuvailua kehittämään.